arve, tota no niin, joka kuukautisen ahdistusvideon aika. Jännä juttu. Ei ahista. Ainakaan siis kuvaushetkellä, kuvauspäivänä ei ahdista. Juurikaan sanottavasti yhtään mikään, ei edes se olematon. Tämä on kuulkaa ihmiset harvinaisen jännä tunne. Kun olet tottunut siihen, että sua ahdistaa koko ajan joku enempi tai vähempi. Ja sitten se lakkaa ahdistamasta. Siis se ahdistus häviää johonkin, se vaan lennähti johonkin ja ei ole näkynyt. Tämä on todella häiritsevän outo tunne. Monet ihmiset yhdessä kohtaa Facebookissa käsitti asian aivan väärin, kun otin asian esille, että hei, vähän outo olo. Kun se outo olo meikäläisellä on se, että kun ei ahdista enää. Sitä on mahdoton kuvailla, kuinka outo se olo on. Kun sä olet tottunut johonkin. Ja sitten se tuttu ja turvallinen viedään pois. Ja tässä tapauksessa siis kyseessä on ahdistus. Ja ahdistuneisuus, joka niin kuin 1, 2, naps. Ja siis mä en ole todellakaan ruvennut ottamaan mitään uusia lääkkeitä. Mä en ole muuttanut lääkitystäni millään tavalla. Mä en ole muuttanut ruokailutottumuksiani ja yhtään mitenkään. Mä en ole nukkunut yhtään millään tavalla eri lailla kuin tähänkään asti. Mun elämässä ei ole muuttunut mikään. Ei yhtään mikään. Ja silti 1, 2 naps, ahdistukset lähti johonkin huitin tuuttiin. Niin. Tässä on niin kuin mennyt monta vuotta oikeasti silloin, että joka päivä ahdistaa, tiedättekö joku. Ja nyt ei ahdista mikään. Oho. Että niin kuin. Mä nyt tässä hetkessä toivon, että tästä vuodesta tulee siis niin kuin parempi kuin kahdesta edellisestä vuodesta. Siis niin kuin vielä parempi kuin viime vuodesta, koska viime vuosikin oli aika hyvä. Mutta siis jos tää nyt on se ennusmerkki, että millainen tästä vuodesta tulee, niin, niin mä voisin sanoa, että näyttäisi aika lupaavalta tolleen niin kuin. Ja mä toivon, että tää nyt olisi se, että tästä vuodesta tulisi mulle superhyvä, koska tää nyt lupailisi hyvää. Niin jos tää yhtään viittaa siihen, että millainen tästä vuodesta tulee mulle noin henkisesti, niin siinä tapauksessa mä pystyisin tänä vuonna tekemään jotain, mitä mä en ole tehnyt. Ja siis lähinnä siinä mielessä, että mä pystyisin tuottamaan tälle kanavalle sellaista sisältöä, jota mä en ole tuottanut vielä. Tavallaan, että jos toi henkinen hyvinvointi säilyy näin hyvänä, niin se antaisi mulle mahdollisuudet toteuttaa niitä tekemättömiä videoita, mitä mulla on tuossa päässäni ollut. Ja se antaisi myöskin mahdollisuuden mulle toteuttaa, tai ainakin paremman mahdollisuuden toteuttaa sen videosarjan, mitä mä olen suunnitellut tuossa. Ja toki siis se mun suunnittelema videosarja, sen tuottaminen on vielä tässä kohtaa hyvin kaukainen mielikuva, ajatus, koska siis mitään käytännön edistysaskeleita ei ole tehty, että mä en ole ottanut vielä mihinkään yhteyttä asian tiimoilta, että mutta täytyy nyt katsoa tässä näin, että kun mä löydän sopivat ihmiset tai saan sopivat kontaktit tuolta, niin sitten sitä voisi lähteä toteuttamaan sitä videosarjaa. Mutta siis tässä oli niin kuin tämän kuun ahdistuneisuudet. Mutta kiitos kun katsoit. Juuri sinä siellä. Ja se on morjes.